näyttää miten suomalaiset sitten tällaisella kotiyleisön kovan kannustuksen edessä pystyvät venymään. Ken Block kuitenkin ollut yllättävänkin nopea ja ennen kaikkea yllättävän varma. Vähän on siellä muutama pikkusen suistunut, mutta samalla vauhdilla tullut sitten melkein myöskin ylös tuolta ojista. Ken Block ja karttojen paikalla Alex Gelsonino. Ja vaikka siinä Yhdysvaltain liput joissakin yhteyksissä molemmilla on, niin Gelsonino kuitenkin Italian lisenssin alla ajaa ja istuu siellä karttorin paikalla. Ja sitten ihan kohta lähdetään. Vasti vähän nukattu tuohon viivalle. Nyt puolestaan Ken Blockilla on sitten vähän vaikea irrota tuosta viivalta. Ja takko lähtee vähän paremmin sieltä sisäradan puolelta. Näyttäisi olevan ihan hyvässä vauhdissa, vaikka toki tietysti tää antaa nyt vähän valheellisen kuvan vielä tuo toinen kierros ja oikeastaan tuo siltakohta on se, joka sitten loppujen lopuksi ratkaisee. Radathan ovat vähän eri mittaiset ja kun 2 kierrosta ajetaan tätä 2 kilometriä ja 6 metriä pitkää killerirataa, niin siinä tietysti sitten toinen ajaa tuon ensimmäisen kierroksen vähän hitaampaa ja toinen vähän nopeampaa rataa ja sitten osat vaihtuvat. Ja nyt toi sillan alitus ratkaisee aika paljon sitten ja siitä saadaan jotain johtopäätöksiä vedettyä. Vähän näyttäisi siltä, että Ken Block on tälläkin kertaa aavistuksen verran niskan päällä, vaikka Rikulla onkin tuo sisempi rata, mutta se ei nyt auta. Ken Block saa sieltä hyvän vauhdin ja kiertää tuolta ulkopuolta. Ja tulee siitä ja ottaa tästä pari valjakosta voiton. Ja Blockille kello pysähtyy aikaan 1.25. Ja se on jaettu kärkiaika Araujon kanssa tuon 25.5.